Moi! Me on Nella ja tää on mun triathlon matka. Joo. Tervetuloa seuraamaan mun triathlon matkaa. Eli mulla olisi tavoitteena ensi kesänä suorittaa mun ensimmäinen triathlon. No, mikä triathlon on? Se on yhdistelmälaji, jossa ihan ensiksi uidaan, sitten vaihdetaan pyöräilyyn ja lopuksi vielä juostaan. Ja kaikki tehdään siis putkeen. Triathlonista on eri pituisia matkoja, joista tunnetuimmat on sprinttimatka, olympiamatka, perusmatka eli half Ironman ja täysmatka eli Ironman. Ja mun tavoitteena on ensisijaisesti toi olympiamatka, mutta koska Suomessa ensimmäiset kisat on vasta about 9 kuukauden päästä, niin mun salainen haave on myös suorittaa toi half Ironman. Mutta se näkee sitten, miten trendi lähtee kulkemaan, että onko tuo oikeasti yhtään realistinen tavoite. Minä olen 21-vuotias ja olen koko elämäni harrastanut tämmöistä höntsäliikuntaa, mutta en koskaan aktiivisesti tai tavoitteellisesti missään harrastusryhmässä esimerkiksi. Minä olen juossut 2,5 maratonia, toisen vuonna 2016 ja toisen nyt tänä syksynä 2021. Eli silleen juoksusta on kokemusta, mutta ehkä enemmän silleen kuntoilumielessä vaan. No sit pyöräily on tuttua tämmöisestä kotimatkapyöräilystä. Mä en ole koskaan omistanut bussikorttia tai omaa autoa, joten pyöräily säällä kun säällä on oikeastaan ollut se mun juttu. Et ensimmäinen kosketuspinta pyöräilyn harrastuksena on tullut nyt tänä syksynä, kun ostin mun ensimmäisen maantiepyörän. Mut sitten on uinti, josta mulla ei ole lähes mitään kokemusta. Okei, uimahallissa on tullut uitua rintauintia silleen kuntoilumuotona, mutta vapaata uintia tai kroolia ei juuri ollenkaan. Eli se tulee olemaan sitten ihan oma uusi lajinsa. Mut toinen on se, että mehän pelkään avovettä. Eli toivottavasti tää matka kohti triathlonia on samalla myös uintipelon voittamisen matka, koska muuten tästä kisaamisesta ei välttämättä tule yhtään mitään. Mut minä uskon, että monet voi samaistua siihen, että on pimeä, syvä, mutanen vesi, ei tiedä yhtään mitä siellä on. Ei ihme, jos vähän pelottaa. Mutta pelot on tehty voitettaviksi ja tääkin on varmasti sellainen. Toivottavasti. No, sit toinen juttu on motivaatio. Että löytää fiiliksen viikosta toiseen, joskus monta kertaa päivässäkin treenata, niin se varmasti jossain vaiheessa tulee syömään motivaatiota ja kyselemään itseltä sitten, että miksi tähän oikeasti lähti ja mikä se tavoite todella on. Mutta me on kyllä ihan superfiiliksissä ainakin tällä hetkellä tästä. Ja itse asiassa minä ilmoittauduin triathlonille about vuonna 2015, eli noin 15-vuotiaana, mutta en koskaan mennyt sinne, ja se harmittaa nyt näin jälkikäteen. Mutta silleen, että triathlon haave ei ole silleen syntynyt viime yönä, vaan tämä on ollut kyllä niinku useiden vuosien ajan mukana, mutta nyt viimein me lähden sitä sitten toteuttamaan. On ajateltavaa, että ei ole liian myöhäistä nytten, koska ei todellakaan oo, ja itse asiassa tosi monet triathlonia harrastavat on aikuisia tai on aloittanut sen harrastamisen vasta aikuisiällä. Eli mitään ei ole vielä menetetty. Siinä oli vähän katsausta menneeseen ja tulevaisuuden suunnitelmiin, mutta miten tämä lähtee tästä nyt konkreettisesti käyntiin? No, mä luin kesällä Joe Frielin Your First Triathlon-kirjan, iso suositus tälle. Mutta tässä on 12 viikon treenisuunnitelma erityisesti olympiamatkaa ajatellen.
ja mä aion suorittaa sen nyt syksyllä ja sitten keväälle, jos treenit menee hyvin, niin sitten joku ohjelma sitä Half Ironmania ajatellen. Mut ton mukaan mennään nyt tää syksy ja ne treenit tulee viikoittain näyttämään about tältä. Eli mulla olisi 3 juoksua, 2 pyöräilyä, 2 uintia, 2 lihaskuntotreeniä ja sit liikkuvuusharjoitus. Plus sitten päivittäiset venyttelyt, jotka nyt ei tossa näy. Ja nämä päiväkohtaiset lajit ei juurikaan tule muuttumaan, mutta toki sitten intensiteetti, niin millaiset sykealueet, aika, matka, tällaiset voi sitten viikoittain muuttua. Mutta olen kyllä ihan super innoissani tästä. Mun ensimmäiset treenit alkaa ensi viikolla. Ja itse asiassa seuraavassa videossa te tulette näkemään, miten me selvin mun ensimmäisestä viikosta ja millaisia treenejä konkreettisesti on. Kiitos kun katsoit, tykkää ja kommentoi ja pistä tili seurantaan, jos mun matka kohti triathlonia kiinnostaa sua. Hyppää!